Tervehdysarvoisat katsojat, tässä on nytten kuumassa vedessä joulun ensimmäinen kinkku. Niin, sanoin ensimmäinen kinkku, että kai näitä tulee sitten pari paistettua. Eli tämä on 7 kiloa 370 grammaa. Ja vesi hauteessa tässä nyt pari tunnin aikana on aika tarkoitus tämä sulatella. Ja tänään vielä paistaa uunissa, että tämä nyt runnaamaan tehdään. Ja sitten paistetaan se yli kypsäksi ja sitten se on pehmeitä ja hyvää. Mut joo, tämmöstä herkkua. Tänään aloitetaan joulun syömiset jo etukäteen. Nyt mä otin ton kinkun vedestä pois ja laitan tonne uuniin jälkilämpöön, kun täällä on makaronilaatikkoa nyt tulossa. Niin sitten siihen jälkilämpöön saa siihen vielä hetken aikaa sulaa, et vielä ei panna paistopussia eikä paistumaan. Mutta sulattamisessa on oma hommansa aina. On vähän kiireetten aikataulun kanssa. En saanut kinkkua eilen sulatettua niin, että olisi voinut eilen rupea paistaa, että olisi mennyt niin, tai yö siinä meni. Nyt mä sit aamusta lyön parvekkeella. Parvekkeella se on liina päällä, niin se suli siellä nyt sitten rauhassa. Ja tämä oli kyllä erikoisen jäässä, mutta se on ihan oikeastaan hyvä. Ja nyt sitten laitoin tänne uuniin sen. Ja 200 astetta pistin, että tulee vähän nopeammin. Yli kypsäksi tietysti paistan. Ehkä tässä nyt päivän aikana pääsee naatiskelemaan. Se alkaa. Kohta olen toi kinkku valmis, kun toi mittari. Tämä on muuten 22 vuotta vanha mittari. Että Katsotaan, jos se tosta tarkentaisi. Siinä on lämpötilat tonne. Mä päästän sen tuohon lähelle 100, niin sit se on mureta. Kun mä näin pikapaistolla tän teen. Juu, kohta puoliin otetaan kuitenkin pois täältä. Nyt on kinkku nappandeero tuunista ja mä valutan tuohon kattilan noin kasvat tosta ja sitten sinappia, korppujauhoa ja takasuuniin ottaa värit. On fläsät, mä otan tosta pois tietysti. Nyt on verkko otettu pois ja pahimmat fläsät rapsittu ja nyt sitten sinappihuntu sijalle ylle. Tähän sitten vielä korppuja ja sitten uuni. Nyt kinkku ottaa uunissa viimeiset värit tohon pintaan. Tässä oli sitten kinkku valmiina ja leikkasin tosta malliksi muutaman siivun ja tosta aloin rouskuttaa punaisen maidon kerran ja duunaan tästä tätä kuvattua videoa tonne YouTubeen. Joo, eli kun sä katsot tätä videoa, niin silloin tätä oli syöty aika paljon ja kun video on valmiina YouTubessa. Ei muuta, hauskaa jouluodotusta kaikille ja kinkunpaistoihin.